miksi te olette niin normaalin näköisiä? Joku voisi erehtyä, että mulla polttaa nyt, kun mä oon hankkeen. No mut hei, tää on vähän niinku teille. Tota, tästä tulee Tampereella ensi esitys muuta, by the way. Tarjos kumpasta tulaus, mulle saattaa sulle olla jopa vastaus. Laihaa tietoa sekä muutama kokemus. Annan sulle ohjeita, joita en itse osaa noudattaa. Olen ryssinyt kaiken joka kerta uudestaan.